tulessa. Mä olin märkä ja mä rupesin vetämään salamaa, niin mä menisin tappaa itse, niin mä päätin, että jospa mä vaan juoksen tässä, etten veän nyt yhtään mitään. Hämärällä on mesta, siinä on reuna. Mikä tässä on? Siinä on jotain. Ring of the Phantom. Knockdown. Miten tää lähti pois? Noin. Okei, siinä on tommonen kuilu. Joo. Onko täällä... Siellä ei oo mitään. Hyppäs tosta kuilusta alas, niin katsotaan tapahtuuko mitään. Hyppä itekses. En tai. Siellä on myöskin semmonen kuilu. Wow! Mitäs tää söi tää? Arkeen kiveä. Ei vaan kiveä pelkästään. Ai perkele. Tullaan kohti. Ops, wow. Sori. Oho. Tullaan kohti. Jälkä. Anyone else? Kaksi tyyppiä. La. Kaksi samaa tyyppiä. No. Ammuskelen niin. Mitä nää nyt edes olikaan? Ilmeisesti ne syö tuo lippeä sitä. Mikä toi edes oli? Jääkivi. Nyt se oli jäässä. Mä olin just syyn. Wow! Täällä on enemmän näitä. Näitä karkuja menee edes lähen menemään, kun tää ottaa ihan jonnin verran vahinkoa tuosta. Sori. Otetaanko toi heppu? La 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 la. Ei vettä ainakaan. Kyllä vettä. Tää vesi kiveä. Ei nimittäin tosta vesisuihkusta ottaneet yhtä. Toisaalta taas liekkihemmot ottaa vesisuihkusta ihan käsittämättömiä määriä. Aha, moi. Herätit sitten vähän enemmän. No ihan sammu nyt niitä, kun ei ne susta väliin. Mennä vaan. Onks toi toinen mukaan niinku... Mistä kun noin... Kaksi tyyppiä ihan erinäköisiä, eikö ookki? Niin niin, kun siinä on kaksi arkein tyyppiä ja kaksi tota... elämätyyppiä. Ei, kun tuo toinen elämäntyyppi näyttää eri sävyiseltä. Katot vaan. Ai joo. Mitä sä ammut noin? Mäkin voisi tässä... Ihan vammaat. Ai joo. Ai! Ai. Jätkä meinaa tappaa itsensä. Vai olitkohan se sinä, joka meinas tappaa, mutta ammuit sen noita. Ammut, en mä usko, miten se sinne olisi tullut. No kun se kimpoilee, jos sä ammut. Ai. Ai jos siitä. No. Se piti aina ladata niinku 5 kertaa maata ja sen jälkeen ladata se ihan täyteen. Niin mä en ladannu, sitten rupes tulemaan. Mä pytin ei. Kyllä 5 kertaa maata, mutta me ammuin vaan pieniä. Ah, täällähän on. Bridge over too far. Troubled water. Olisikohan tuolla ollut alla muuten joku kirja taas? Maybe. Aha. Ovipuisto. Moi. Boo. Ai. Ai, miksi minä? Näkö jotain elementtityyppejä? Jep. Nä. Se on jäätä, mitä se syö? Se pisti mut pökeryksiin, se on jäätyyppi. Eikä pistänyt pökeryksiin, kun sä oot ihan... Siis jäässä. Niin, niin, niin. No siis sitä mä tarkoitan.
Mikä ihme Grim Fandango tää oikeesti? Tää näyttää ihan sit. Ai. Ah! Paljon tehannut siihen ihan riittävästi. Ai! Miksi sä ammuit Arkadella mua? Onko sinne mitään järkeä? Me ei sinun siis... ammumaan tuolta. Toivotaan se mitään, what? Siis toi oli taas niitä juttuja, että mä tota... Jotain säädit. Siis mä tein arkeen tulen, mä ammuin ylöspäin, päästin hiiren oikean napin pois, ja siis hiiren tonne alaspäin, että mä lähden kävelee sinne. Niin, mutta niin tää otti sen right-clickin vasta siinä kohtaa, kun mä olin siirtämässä hiirtä, ja se rupesi ampua sinne alaspäin. Jep, se näytti aika taktiselta ennen. Joo, mä uskon sen. Tuota, tuo syy varmaan pehkä. No. Thank you. No. Mitä helvettiä? Tää multiplayeri bugailee nyt Jonni. Mun staffi hyppii täällä ympäri näyttöjä. Enkä mä pysty tekemään yhtään mitään. Sä oot kuollut. Jaa. Sepä kiva. Tossa ruudulla mä juoksen paikallaan sun vieressä. Niinku... Ota talteen. Joku ei oo frapsi päällä. Ei jaksa ruveta säätämään. Sulla tulis hienoja bugijuttuja. Joo. Nää jäätä. Au. No. Wah! Ai. Niin tuo on jäätä kanssa. Enkähän ihan grillata sua sinne. Siis vettä sille, se on salama hemmo. Täällähän on aika itse asiassa pirteen näköistä noin niinku helvetiksi. Niin, kyllä. Ai. Hops. Hieman otin. Nice. Aha. Seuraava. Ei helvetti vaan kuolema. Okei. No, mennään tapaamaan itse kuolemaa. Sounds like fun. Fun. Ei oo ilmeisesti Shaki ystävä. Pile of junk. Okay. Yes, travel agent. Okei. No tuota, syö tuota elämää. Tai sitten portaille, mihin sä menet kyllä vielä haasteen päälle. Tuota tulee. Se on aika nopea. Sieltä. Moi. Tuppas esille. Se kyllä saa sut kiinni, kun sulla ei ole haaste. Se tekee aika paljon damagea myös kerralla. No, se on kuolema, mitä sä oletit. Kannattaa muuten pitää haasteena. Vähän rehellisuutta. Niin, siis toisen pitäis silloin ampua, kun se tota lyövi. Millä? No, olisiko elämä mitä? Vaan osuis siihen. Sä osut siellä aika hyvin itseasiassa. Joo, ekaa kertaa vasta osui itseasiassa. Kukkuu! Ah! Perkele, kun pyörisin kanssa ympäri. Ups. Perkele. Well done.
No, ammuin väärä. Jäi vielä hiilistä, niin tota... Herran on portaali. Sitä kannata juossa. Ai! Oho. What? Onnea matkaan vaan. Meitsi on jäässä, mä en pysty tekemään yhtään mitään. Moi. Se pääs näyttää hauska. Kannatti varmaan tulla näkyviin ihan kesken kaiken. Ei kuolema, heräs henkiin. Niin just silleen. Don't fear the reaper. As luck! Free of charge. How nice of you. Give me a call. Reilu tyyppi. Summon death. Okei. Siisti. Mitähän toi summon death on? Siis vaikutti hauskalta.